Onks ne Hertta sun pojat? No se on yhden päällä. No siellä. Tyh, se sano. Jaha. Hertan pojat. Onks ne hienot pojat kuule? On. Hienot pojat. On, on. Ihana Hertta. Simonka tommoset teit. Niin. Hienosti. Tiesitkö sä, että sieltä tommosia tulee sitten? Tiesitkö? Tiesitkö sä, että sieltä tulee 3 poikaa? Ja enkelipettu. Tiesitkö? No varmaan. Niin. On ne ihanat. Oi, oi. Sano piip. Onks ne koht niin isoja, että ette mahu sinne?